Moni muistaa, kuinka tyttärine Kristallin pop-ura päättyi tylysti. Vain 2 miljoonaa katselijaa musiikkivideolla. Vain syksyn kuunnelluin suomalainen naisartisti. Vain 1 otsikko Amerikassa. 1! Minä tiedän syyllisen. Sanokaapa, millainen on isä, joka luottaa lapsensa lahjoihin. Isä, joka luottaa tyttärensä luontaiseen karismaan. Sellainen on huono isä. Ostin Kristallille pop-uran, joka oli liian halpa. Nyt korjaan asian. Oliko Amerikan valloituksen esteenä se, että jenkit eivät osaa suomea? Maksamme kaikki kielikurssille. Oliko vika Kristallin lauluäänissä? Minä ostan hänelle isommat autotunettimet. Ostan Kristallille pop-uran, joka on syvä kuin Grand Canyon.